Tällä kertaa retrojakso, jossa yleisön pyynnöstä matkataan kauas menneisyyteen vuoteen 2018. Salla Simukan Sytytä valot, sammuta valot on kääntökirja, novellikokoelma, jossa on toisella puolella hyvin meneviä tarinoita ja toisella ei niinkään. Välihuomio täältä editoinnista. Kun mä menin hakemaan tämän kirjan kansi kustantajan sivuilta, niin mä huomasin, että siellä olikin merkitty ensin sammuta valot, sitten sytytä valot. Ehkä tämä on aakkosjärjestyksen takia, en tiedä, mutta kaikki siinä fyysisessä kirjassa viittaa siihen, että sytytä valot pitäisi lukea ensin perustuen nimiä sivuun ISBN-koodiin JNE. Joten jos kustantaja olisi halunnut, että sammuntavalot luetaan ensin, niin ne kannet olisi pitänyt tehdä eri tavalla. Joten mä luin sen sytytän valot ensin, ja tämä arvostelu on tehty sen perusteella. Ei sit muuta, takaisin varsinaisen ohjelman pariin. Tämä on kääntökirja, joka jakautuu kahteen osaan. Sytytän valot puolella on erinäisiä ihmiskohtaloita ja tarinoita, jotka yleisesti ottaen päättyy hyvin ja positiivisesti. Kun taas sammuta valot puolella on novelleja, jotka ei mene niin putkeen. Osa näistä novelleista liittyy toisiinsa siinä puolien välillä, osa taas ei. Tämä on mielenkiintoinen ajatus, etenkin niitä positiivisen puolen novelleja luki tosi mielellään, kun tiesi, että sieltä ei tule mitään yllättäviä kierrepalloja suoraan naamaan, kun sitten taas oli ehkä vähän nihkeitä kääntää se kirja siellä lopussa, ja mennä sinne negatiiviselle puolelle, kun tiesi, että siellä ei mitään muuta tuukkaan kuin turpaan. Osa niistä novelleista liittyy toisiinsa niiden puolten välillä, osa ei. Lepparinovelleisia positiivisella puolella oli Ariel ja Sytytä valot. Siellä negatiivisella puolellakin oli hyviä, mutta ne ei jäänyt niin hyvin mieleen ehkä johtuen osittain siitä, että tämän kirjan konsepti on myös tämän kirjan isoin ongelma. Koska sen jälkeen, kun mä olin lukenut ne kaikki positiiviset novellit, mä olin vähän sillä että miksi mä haluaisin kääntää tämän kirjan ympäri, kun mä tiedän, että siellä toisella puolella on vaan negatiivisia juttuja. Enkä mä tiedä, olisinko mä kääntänyt, jos mä en olisi tehnyt tätä videoa. Vaikka siinä oli yhtäläisyyksiä niiden novellien välillä eri puolilla, niin tämä ei ollut mitenkään ilmiselvää niitä otsikoita lukemalla, koska niitä kaikki toisiinsa liittyviä novelleja ei ollut otsikoitu samalla tavalla, kun taas sitten esimerkiksi Ariel-niminen novelli löytyy molemmilta puolilta, mutta ne ei liity toisiinsa, vaan ne liittyy siihen pieneen merineitotarinaan. Ja sinänsä on tietysti selkeä linkki, mutta osassa ne tarinat on suoraan sidoksissa toisiinsa, niissä on samoja henkilöitä, kuvataan samoja tapahtumia eri näkökulmasta. Siinä mä pidän tämän novellikokoelman ideasta tosi paljon, niin se tekee tästä lukukokemuksesta myös ehkä vähän ankeen. Et siinä mielessä mä luulen, että novellikokoelmana tämä olisi toiminut paremmin, jos nämä olisi siroteltu toistensa lomaan sillä että sä et aina automaattisesti tiedä, että mikä sieltä on tulossa. Että onko se positiivista, onko se negatiivista, liittyykö se toisiinsa. Siinä mielessä mulle tulee tästä mieleen Nadia Sumasen Sade on kaikille sama, jos oli vähän samanlaista meininkiä siinä, että osa novelleista liittyy toisiinsa, osa ei. Sitten tähän konseptiin liittyen myös tämän novellikokoelman lopetus ontuu pahasti, koska molemmissa kuvataan samaa tämmöistä skifidystopia-tulevaisuutta, jossa jotkut ihmiset saa kaulaansa korun, joka tekee niistä yhteiskunnan hylkiöitä, ja sitten kun se novelli on käytännössä molemmilla puolilla täsmälleen sama, sitä loppua lukuun ottamatta, niin oli vähän tympeä lähteä lukeen sitä sitten siellä negatiivisella puolella, kun oltiin niin kuin sanasta sanaan saman tarinan äärellä, ja sä tiesit, että se vielä loppuu huonosti. Et se ei onneksi ollut ihan niin pitkä kuin se positiivisen puolen, mutta mun mielestä siitä ei jäänyt mitenkään kauhean hyvä maku noin niin kuin kokonaisuuden kannalta. Muutenkin ne negatiivisen puolen novellit oli mun mielestä heikompia, etenkin se huvipuistojuttu, jossa on sellainen tosi kulunut juoni siitä, miten on huvipuisto, joka syö lasten sieluja. Ja sitten on vielä kerrottu sen huvipuiston näkökulmasta sillä että siinä ei oikeastaan edes syödä kenenkään sieluja, se vaan kertoo, että se tekee niin. Se vaan jätti mut jotenkin niin tosi kylmäksi.
Toisaalta voi myös perustellusti kysyä, että onko siellä positiivisella puolella liikaa semmosia ihan niin söpöjä parisuhteita, jotka sitten päättyy hyvin. Mutta koska ne on positiivisia, niin ainakin mä jaksoin lukea niitä mieluummin ja tsempata enemmän niitä päähenkilöitä. Tämä on kuitenkin viime kädessä toimiva kokonaisuus. Ja tämmöiset konseptijutut on mun mielestä aina tosi siistei. On parempi yrittää jotain uutta, jotain mielenkiintoista, vaikkei se sitten ihan täysin toimiskaan, kuin se, että ladataan aina piippuun sitä samaa. Tietenkään mikään ei estä esimerkiksi lukemasta niitä novelleja sekalaisessa järjestyksessä tai aina kääntämästä tätä kirjaa puolin ja toisin jokaisen novellin jälkeen. Tai just semmoinen kirja, että tää käveli, jotta matala paine, korkea paine saattoi juosta. Koska niin kuin, se oli mun mielestä erinomainen kääntökirjaromaani, ja siinä sitä kääntökirjaominaisuutta oli käytetty tosi paljon paremmin kuin tässä. Mutta tämmöisenäänkin mä ehdottomasti suosittelen tätä. Mä oon tosi iloinen, että joku vinkkas, että hei, voisit sä tehdä tästä kirjasta videon, koska mä en olisi varmaan tullut lukeneeksi tätä ilman sitä. Tämä oli kiinnostava lukukokemus, muistutus siitä, että Suomessa tehdään paljon myös kaikkea kokeellista ja kiinnostavaa nuorten kirjallisuutta, koska kaikki ei muista sitä, koska kaikki ei muista, että tulee laadukasta nuorten kirjallisuutta, koska siitä ei puhuta missään, mutta ei mennä nyt siihen sen enempää. Menkää lukekaa. Tässä on ainakin jotain erilaista.